Morjesta kaikille seuraan toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elomolkkaa. Noin about tunnin päästä alkaa uusi kummelin sarja Kontio ja Parmas, joten päinneestä mä kerkin tehdä tämän videon teille. Ja nyt tästä vaan sitten. Anyway, nyt on noin muutama viikkoinen kulunut jo Deadpool 2:sta. Ja aika moni on tehnyt jo nämä spoileriarviot liittyen tähän elokuvaan ja spoilerijutut. Liittyen, mitä tässä tapahtuu, ja itse ajattelin tässä nyt ennen tätä kuvaamista, niin pohdin pitkään, että mitä asioita mä voisin tästä kertoa. Sille, että mä en kerronut välttämättä ihan kaikkea. Mä tein tämmöisen top 5, mutta mä nyt täältä silleen sieltä täältä mietin, mistä voisi ainakin mainita sen, mikä oli mulla niin kuin semmoinen, mikä voisin spoilerina kertoa teille. Ja jos et ole vielä nähnyt tätä elokuvaa, eli Deadpool 2, älä katso tätä videota. Mutta jos olet nähnyt tämän elokuvan ja tiedät mistä puhun, nauttikaa siitä. Anyway, tosissaan Deadpool 2 on jakanut mielipidettä myöskin maailman. Jotkut sanoo, että se ei ole yhtään sen hauskempi, tai joidenkin mielessä se on vähän liian samanlaista luokkaa kuin John Wick 2 ja niin edespäin. Ja itse asiassa mä oon huomannut monissa kritiikeissä, keitä mä oon seurannut joidenkin kanavalta, että tosissaan tässä on pieni yhtymäkohti myöskin John Wickiin ja John Wick 2, koska John Wick 1 hän ohjasi David Leitch, joka myös on John Wick 2 kavereissa kanssa, joka sitten David Leitch ohjasi sitten myös Deadpool 2. Olen kuitenkin itse vielä siellä kannilla, että leffa on mun mielestä yksi vuoden parhaita. Mutta mä en kuitenkaan pysty laittamaan sitä vielä ihan sen listalle, koska se mulla vielä vähän odottaa tuolla, että olisiko vielä mahdollisuus odottaa vielä, että se ilmestyy Blu-rayina, hankin leffan, jos se vielä toimii, mä haluan omistaa tämän sitten kuitenkin. Mutta en tiedä sitten, onko tämä vuoden parhaisin päätyvä ihan vielä. Okei, no aloitan kuitenkin tästä numero 5, eli Celine Dionista. Eli tosissaan Celine Dion teki tähän elokuvaan niin sanotun tunnusbiisin, ja se nimeä tämmöiseksi niin Ashes. Ja musiikkivideon kahtoottua, niin mä olin siinä mielessä aika niin hämmentynyt, että minkä takia olisi Celine Dion ottaa tämmöisen kannan, että lähtee markkinoimaan Deadpoolin tunnuskappaleella. Mutta elokuva tosissaan alkaa sillä, että Deadpool tekee niin sanotut Wolverinet, eli räjäyttää itsensä kappaleiksi. Ja se sitten kertoo elokuvan aikana, minkä takia. Mutta se elokuvan alussa on semmoinen kohta, kun missä Deadpool niin kääntää tämmöistä soittorasia ja se pistää sen pöydän päälle, jossa on Wolverine tästä Logan elokuvasta makaamassa semmoisessa puuhäkkylässä, joka niin menee silleen herkän musiikin tahdin silleen niin kuin, siinä on se piikki sen vatsan kuhilla silleen, okei, aika hyvä niin semmoinen hauska juttu, mutta se tarjosi niin aika pienet naurut, mutta sitten tulee tosissaan tämä Celine Dionin osuus. Ja se aika lailla parodia Bondeja, mutta myös joitakin tunnettuja 80-luvun leffoja, kuten Flashdancessakin on se pätkä, missä promokuvassa, missä Deadpool makaa tällainen luote ja sataa sen päälle. Eli niin kuin, se on sinänsä mielessä semmoinen spoileri, mikä pystyn tähän heittämään, koska niin se niin kuin poivi itseni kohdalla tosi hyvin. Itse niin kuin, sen tuli lisää niitä tekstihommia kanssa tuli, mutta tällä kertaa se, niin kuin, se iso punchline on just se, että from the guy who from the director who killed John Wick's dog. Niin se oli niinku semmoinen priceless funny moment ainakin mun mielestä. Numero 4 on It's X-Force, eli se mikä Deadpool on näyttänyt trailerissa. Trailerin perusteella voisi odottaa, että tässä on myöskin X-Force-teemaa. Mutta aika lailla kuitenkin se sysätään pois, koska tämä on Deadpool-leffa, niin kaikkea mitä voi tapahtua, it will happen. Ja tosissaan tässä niin kuin rekrytoidaan, mitä tässä lausutaanko sana, niin nämä uudet jäsenet tähän Deadpoolin luomaan tämmöisen kostoryhmän nimeltä X-Force. Ja siihen mukaan tulee tosissaan tämä funny suosikki Peter. Ja se tulee tämä It-elokuvan Pennywise näyttäneen Bill Skarsgårdin näyttelemä tämä mutantti, joka sylkiä happoa. Mä muistan, että se Zeitgeist, joka sen nimellä olla. Ja sitten on mukana myöskin Terry Crews. Ja sitten tämä, mä en muista sen hahmon nimeä, mutta se on niin sanotusti jostain ulkoavaruudesta asti, joka on semmoinen mulle niin kuin aika tuntematon hahmo, mutta ilmeisesti se on oikea sarjakuva hahmo. Ja tosissaan myöskin Domino tulee mukaan kanssa. Ja sitten, the biggest surprise,
ennen kuin mennään sitten jälkipäihin. Eli tulee tämä Vanisher. Ja mä entuudestaan jo katoin, kuka se oli, ennen kuin mä menin leffaan, mutta mä tiesin silleen, että okei, we'll respect this one. Mutta miten tämä nähdään tuossa leffassa? Okei, eli kun mennään siihen osuuteen, kun ne on siellä lentokoneessa, siinä isossa rahtikoneessa matkustaa sen yläpuolella. Mä en tiedä, miten muuten Deadpool on sun tilattua semmoisen, interesting. Ja tota noin, niin ne tulee siellä tosissaan laskuvarjosysteemillä. Jotakin AC/DC:n kappaletta ne käytti, oliko Thunderstruck vai mikään vai... En muista mikä AC/DC:n kappale, mutta se oli kuitenkin semmoinen badass momentti. Ne tulee alas sieltä, ja suurin osa näistä X-Force-jäsenistä, lukun ottamatta Deadpoolia ja Dominoa, menehtyy. Tyyliin niin kuin, että Peter menettää kätessä, kun saittais purskauttaa kaikki sen hänen happossa suoraan, sen hänen jalkaan ja käteen, hän kuolee siihen, niin samaan aikaan kun saittaa, siitä joutuu puusilpporin sisälle. Ja Terry Crews muistaakseni lentää suoraan päin linja-autoa, niin kuin ihan push. Mutta ehkä paras niin kuin fanien, se isoin reaktio yleisössä oli se, kun tämä Vanisher, semmoinen näkymättömän näköinen, pelkässä ilmassa kulkeva semmoinen laskuvarjo tulee, pum, se osuu siihen voimalinjaan, ja Brad Pittin kasvo näkyy siinä. Mä oh my god, that was fucking hilarious. Emme tiedä, mitä kautta Brad Pitt saati tähän mukaan, mutta that was nice. Ja huhujen mukaan Brad Pitt halusi näyttele Cableen, tai sitä haettiin siihen rooliin, mutta hänellä ei ollut aikaan. Jotenka hän teki tämmöisen favorite cameo tähän näin. One more funny fact. Mä en itse huomannut tätä näin, mutta leffan aikana, ennen kuin mennään tähän kolmanteen, niin Cable tulee ensimmäistä kertaa maan pinnalle, niin kuin tulevaisuudesta niin kuin tähän meidän päivään, niin se menee kahden punaniskan ohi, ja näitä punaniskatyyppejä, eli redneckejä näyttelee Alan Tudyk, Ivor Voightista ja Serenitystä enemmän, eli kuin Firefly, sarjasta enemmän tuntuu kuin joillekin faneille. Mutta sitten toinen niistä on yllättävän kyllä, mä en itse huomannut sitä, mutta se oli Matt Damon, mutta vittu oikeasti. That was a nice cameo, mutta mä oikeasti missasin sen, joten mä haluan nähdä sen leffan uudestaan. Mä haluaisin, jos tulee sinikiekkona vastaan, niin mä hankin sen itselle ja haluan varmistaa, että se on oikeasti vittu Matt Damon. Wow. Okei. Okay. Sitten X-Men cameot. Eli tosissaan tässä näkyy X-Men porukkaa sisään, kuten Colossus tekee uuden comebackin. Mun mielestä paljon paremmin kuin ensimmäiseen kohtiin liittyen. Ja tosissaan mukana myöskin Negasonic Teenage Warhead on mukana kanssa tässä näin hänen tyttöystävänsä kanssa, joka oli, onko se muistaakseni joku Yu-Gi-Oh! Vai mikä tämmöinen näin se nimi, ja siinä on aika monta semmoista gag-juttuja. Sitten tosissaan tässä näkyy, kuten nyt kun fanit vähän odottelikin, niin onko tässä mukana Juggernaut? On, Juggernaut on tässä mukana. Mä en itse ole tosissaan lukenut mitään X-Men-sarjakuvia tai saatikaan mitään Marvel-sarjakuvia. Mä olen yleensä vaan mennyt leffoja mukaan, ja Juggernaut oli tässä leffassa mukana, ja nyt kun moni ei välttämättä tiedäkään, niin se on Ryan Reynolds, joka hoitaa Juggernautin roolin kanssa. Nice. Ja sitten Blink and Miss cameo. Mä en tiedä, kuinka moni tämän aavisti, mutta ne on siellä X-Menin kartanossa tässä yhdessä vaiheessa elokuvan aikaa. Ja muistaakseni se oli se, että meillä on yhtään varaa sen enempiä X-Men-näyttelijöihin. Niin just siinä vaiheessa, kun se Colossus, se vääntää semmoisen sivuoven kiinni, me nähdään vilaukseltaan Kykloppi, Professor Xavier, Mystique ja muistaakseni Quicksilver. Ja ne on just ne näyttelijät, jotka on mukana näistä First Callissa, eli James McAvoy, se yksi tyyppi tässä Kick-Assista, mä muistan olkaan sen nimeä tarkalleen, mutta tosissaan vielä. Kuitenkin nämä näyttelijät, muun muassa Jennifer Lawrence. Mä en ole ihan varma, oliko ne oikeat näyttelijät, mutta se oli sellainen Blink and Miss cameo, niin mitä vittu oikeasti. Eli ne on niin kuin, mitä mä huomasin aika paljon sitäkin. Ja sitten numero 2. Oh my god. Basic Instinct Baby Legs. Eli yhdessä kohtaan, kun on tämä suuri taistelu ohitte, mä valitan vieläkin tästä toimintakohtaisesta. Mä en oikein tykännyt niistä ollenkaan. Mun mielestä ne on liian isoja, liian huonosti editoituja, niissä oikeastaan mitään itua. En oikeastaan mulla pelannut yhtään. Esimerkillisesti voisi sanoa, että esimerkiksi tämä kohta, missä Cable ja Deadpool kamppailee tämän rekan sisään, niin se oikeastaan niin
mushed. Se ei enää toiminut enää, jotenkin mä toivon, että X-Force-leffassa oikeasti olisi vähän paremmat toimintakohtaukset. Please. Takaisin kuitenkin. Kun ensimmäisessä osassa Wadeilta katkaistiin, tai se käsi meni irti, se tuli se baby-käsisysteemi, mikä oikeasti niin oli mullekin, ja siis funny. Mutta tässä vaiheessa Juggernaut ottaa Wadeen niin ilmaan Deadpoolina ja katkaisee sen niin keskata kahteen niin, että siellä lähtee rajat irti. No, kun ensimmäisessä tuli se baby-käsi-efekti, mikä nyt vaikuttaa oikeasti, niin se, tässä vaiheessa on tämä Baby Legs, niin tuli semmoinen kohta, missä tosissaan Wade Wilson omana itsenään tosissaan istuu tämän sokean alintutanoin niin olohuoneessa, siinä paikalla tulee Cable ja T.J. Millerin esittämä tämä sen aburi. Mä en muista ihan kaikkea kuitenkaan, ja tosissaan Domino vielä tulee. Ja Wade Wilson istuu siinä sohvalla Baby Legsin, eli siinä on niin kuin Baby Legs, eli niin vauvajalat käytössä. Ja siinä oli semmoinen momentti siinä leffan aikana, kun se oli oikeasti niin kuin, se oli yksi ehkä leffan hauskimmista, lähes jotain kuitenkin kohta niitä viimeisimpiä. Eli kun tosissaan Wade niin kuin kääntää, onko se vasemman puolen jalan ilmasta, me nähdään pieni vilaus baby dickiä, eli niin sanotusti vastasyntyneet. Kulkuset ja Jorman. Se oli oikeasti niin hauska kohta. Mä kehtasin, kun mä nauraa sille, mutta mä olin oh my god. Ja puolet yleisöstä kyllä niin kuin silleen, se oli niin kuin, that's that. Mutta se oli oikeasti tosi hauska kohtaus, niin kuin ihan tähän kohtiin liittyen. Mutta sitten, numero ykkönen, end credits. This has to be one of the funniest things in the whole movie. But perhaps one of the best scenes in this year's movies. Kun kyseessä oli Deadpool ensimmäinen osa, niin siinä oikeastaan ei ollut mitään niin kuin kunnollista after credit scenesia, vaan pelkästään se Ferris Bueller Day Off -parodia. Niin tässä vaiheessa, kun oli kyseessä, että kun tästä puhuttiin, että mikä tässä oli se hauskin kohtaus, mikä tekee tässä oikeastaan hauskan. Ja kun kysytään mielipiteitä, totta kai jotenkin mielipiteet oikeasti niin paljon poikkeaa siitä oikeasti, mitä tulee vastaan. Ja mun kohdalla mä voin sanoa niille dislikeille, että oikeasti tässä elokuvassa on oikeasti yksi vitun hauskempia loppukohtauksia lopputekstin jälkeen ikinä, mitä mä näen missään leffassa. Ja se yleisön reaktio. Leffa tosissaan päättyy siihen, että kaikki niin tavallaan palaa normaaliksi, mutta se vaan suoriutuu lopputekstin aikana. Deadpool, eli kautta Wade Wilson, palaa takaisin menneisyyteen, jossa hän pelastaa itse siltä, että Vanessa ei enää menehdy, vaan elokuvassa Vanessa menehtyi, niin tosissaan niin hän palauttaa sen myöskin takaisin. Mutta tässä vaiheessa Deadpool, we know it's Deadpool, se menee vielä pidemmälle ja taaemmaksi. Se menee vuoteen 2009, X-Men Origins Universe -maailmaan, missä me nähdään ensimmäistä kertaa se tuppison versio Deadpoolista, ja me nähdään Hugh Jackmanin 2009 vuoden versio vaan pelkästään, eli tosissaan tässä oli Hugh Jackman cameota, mutta se on sort of cameo, mutta olisi voinut olla iloa silmää, että se olisi ollut mukana tässä kuitenkin, mutta hey, we have to do something, niin tosissaan Wade tulee paikan päälle ja se ampuu sitä päähän sitä vanhaa versiota Deadpoolista, kaatuu maahan, sampuu vielä sitä monta kertaa ja nähdään muutamia kohtauksia siitä, kun Wolverine reagoi. Mutta sitten, the biggest moment. This is the funniest part in the whole end credits. Ja se sai oikeasti elokuvateatterissa, salissa, suurimmat naurut ja taputukset. Mihin me mennään? Okei. Valmistaudun tähän näin. Te tiedätte, mitä hetkeä oikeasti, kun odotatte jotain. Ja miten se hetki oikeasti, niin kuin, siis tämä oli kyseessä oikeasti semmoinen kohta, missä moni puhutaan oikeasti hauskin loppukohtaan koskaan tehty elokuvissa. Ja tämä todellakin on.
miten näitä aloittaisi. Okei. En pidä jännitystä enää näin kaukaan. Wade Wilson kautta Deadpool matkustaa vuoteen 2010 tai 2011. Hän menee Ryan Reynoldsin toimistolle hänen huoneessaan, jossa hän lukee Green Lanternin käsikirjoitusta. Ryan Reynoldsin ilme on niin priceless. Mä muista mitä hän sanoi, mutta se katsoi. Ja sitten ei kauan kestänyt, kun siinä käsikirjoituksen kulmassa on kamera. Laukaus veren pläiskeet suoraan sitä käsikirjoitusta kohtaan. Yleisön nauru ja se taputus ja reaktio. Ihan käsittämätöntä. Tämä oli oikeasti varmainta hetkiä, mitä moni on sanonut, että aavistaakaan mikä leffan päätös on. Minä en itse asiassa tiennytkään sitä. Mä oikeasti kuvittelin, että tämä päättyy johonkin tyyli varmaan Wolverine cameoon tai siihen, että me nähdään enemmän vaikka tyyli vaikka Infinity Warstakin jengiä, mutta ei. Me päättikin sen siihen tilanteeseen, jolloin oikeasti kaikki vanha koettiin vääränä ja haluttiin poistaa ne pois listoilta. Ja voin sanoa sen, it was the best moments in this movie. Anyway, röpistän nyt tämän listauksen, heitän sen taaksepäin ja kerron kaikille nyt sen oikein hyvää viikonloppua. Nähdään taas ensi viikolla. En tiedä missä merkeissä, mutta jos mulla käy ensi viikolla tuuri, mä lupaan käydä arvostelemassa teidän uuden Jurassic Worldin. Fallen Kingdom taitaa nimeltään olla, mutta kuitenkin niin sen takia, koska mä en itse kuitenkaan nyt ole näitä uusia Star Warsia kohta. Star Warsia. Jurassic Park-leffa ei kuitenkaan mikään fani. Mutta mä oon kuitenkin käyn katsomassa sen, että ne arvostelemassa sen. Ihan sillä, että onko se sitten hyvä leffa ollenkaan. Jos on muita pyyntöjä tämän vuoden leffoja kohtaan, vain ainoastaan tämän vuoden leffoja, antakaa mulle inboxin viestiä. Ja mä koetan myös arvostella joskus näitä vanhojakin elokuvia, mutta mä nyt vielä mietin asiaa tarkemmin, mitä mä sen teen. Niin edespäin. Mitä mieltä olette itse vielä edelleen kysyttynä Deadpool 2, oliko se hyvä? Mitä odotatte elokuvalta nimeltä X-Force? Ja mikä teidän mielestä oli hauskin hetki tässä Deadpool 2-leffassa? Ja mä oon ihan sitä varma, että muutama sanoo the end credits. Näin se vaan menee. Hukso. Jotenka palataan asiaan ensi viikolla. Mä pidän viikonloppu vapaata itsestäni ja myös YouTubestani, jotenka ei mua sen kummosempaa. Moi!